Markkinoinnin pitää olla hauskaa. Tämä markkinoinnin tekeminen on hauskaa. Ja se vasta hauskaa onkin. Markkinointi voi ehdottomasti olla hauskaa, kun pitää riittävän leikkimielisen asenteen mielessä. Jos ihmisillä annetaan mahdollisuus ideoida, kehittää ja olla luovia sen markkinoinnin ja toisaalta tuloksien kehittämisessä. Eikö tee liian siloteltua sisältöä? Pitää semmoiseen spontaaniin asenteen mielessä. Se pitää herättää tunteita. Tunteet on ne, jotka pysäyttää. Tunteet. Muista se tunne. Ja niin, että ehkä voisi miettiä, että mikä sisältö itseä huvittaa ja... Markkinoinnin tekeminen se vasta hauskaa onkin, mutta sen lopputuloksen ei aina tarvi olla. Kaikkien yrityksessä pitää siihen osallistua. Että hauskan markkinoinnin tekeminen voi olla joskus tosi totistakin homma. Ja erityisen hauskaa siitä tekee se, että saa olla luova, tehdä yhdessä ja kokeilla ja onnistua ja välillä epäonnistuakin ja oppia sitten näistä kaikista. Se lisää yrityksen kiinnostavuutta ja tunnettavuutta. Mikäs sen parempaa sitten, kun saadaan vielä sillä asiakkaille hyviä tuloksia aikaiseksi.